EU on käynnistänyt digitaalisen mallin maapallosta, joka mahdollistaa ilmastonmuutosten vaikutusten simuloinnin ennennäkemättömällä tarkkuudella. Destin-E hyödyntää tekoälyä ja EuroHPC-supertietokonetta kerää tietoa muun muassa Kopernikuksen maan havainnointiohjelmasta. Malli mahdollistaa globaalit ilmastomallinnukset nykyisiä järjestelmiä tarkemmalla resoluutiolla. Alkuperäinen järjestelmä sisältää kaksi digitaalista kaksosta, joista toinen keskittyy äärimmäisten sääilmiöiden ja toinen pitkän aikavälin ilmastonmuutoksen sopeutumisskenaarioihin. Tavoitteena on luoda täydellinen maapallon digitaalinen replika vuoteen 2030 mennessä ja lisätä siihen muita seurantaominaisuuksia, kuten vaikkapa valtamerten tila ja muuttoliike. 6G-teknologian avulla pyritään vähentämään rakennusten energiakulutusta ja parantamaan sisäilman laatua ja viihtyisyyttä. Vaasan yliopistossa käynnistyy tutkimushanke, jossa kehitetään 6G-langatonta tiedonsiirtoinfrastruktuuria rakennuksissa. 6G-antennit integroidaan rakennuselementteihin, kuten seiniin ja oviin, ja ne muodostavat hajautetun monitaajuusantennijärjestelmän. Tämän ansiosta saavutetaan ultranopea datayhteys, ja tämän ansiosta ihmisten läsnäolon havainnointi on mahdollista ilman yksilöllisiä tunnistetietoja. B6-vitamiinin manipulointi aivoissa voi johtaa uusiin hoitoihin. Tutkijat ovat löytäneet uuden tavan lisätä solujen B6-vitamiinipitoisuutta estämällä sen hajoamista, mikä voi parantaa muistia ja oppimista. Luonnollinen aine nimeltään 7,8-dihydroksidiflavoni estää pyridoksaalifosfaatin toimintaa, mikä vahvistaa B6-vitamiinia hermosoluissa. Läpimurto voi johtaa uusiin hoitomuotoihin mielenterveyden häiriöille ja neurodegeneratiivisille sairauksille. Uudet nieltävät sensorit pystyvät paitsi tunnistamaan terveydentilaa myös tarjoamaan reaaliaikaista sijaintiseurantaa. Tekoälyllä varustetut sensorikapselit on suunniteltu tunnistamaan gastriittia ja myöskin mahasyöpään liittyviä kaasuja. Uusi päälle puettava kela, joka tuottaa magneettikentän T-paidan päälle, yhdistettynä koulutettuun neuroverkkoon mahdollistaa myös kapselin sijainnin määrittämisen kehossa. Tutkimusryhmä uskoo, että tämä teknologia voisi toimia niin sanotusti Fitbitinä vatsalle ja mahdollistaisi sairauksien aikaisen havaitsemisen. Edistys lisäävän valmistuksen alalla voi avata sen käyttöä nyt ilmailuteollisuudessa. Ruotsissa tehty väitöskirjatutkimus keskittyy elektronisuihku-jauhepetimenetelmään titaaniseoksille. Tutkimus keskittyy titaaniseoksen TI6AL4V-mikrorakenteeseen ja mekaanisiin ominaisuuksiin, jotka ovat tärkeitä lentokoneiden moottoreiden matalan lämpötilan osissa. Tavoitteena on kehittää AM-teknologiaa siten, että se voisi vähentää jälkikäsittelyn tarvetta ja myöskin täyttää korkeat laatuvaatimukset. Kiitokset katsomisesta. Nähdään taas seuraavassa VicScience-videossa. Muista uusi uutiskoontimme aina maanantaisin. Ja tykkää, jaa, kommentoi, tilaa myös kanavan ilmoitukset, ellet jo ole tilaaja, niin pysyt kärryllä kehityksestä. Moi vaan!